Nyt. Tänään perataan terreitä. Let's play Party Curse. Täällä pelaa kaikkea tämmösiä patukkaa, proottia, vihreä sydökspoika, tumppeja, piisormi. Jallo. Mä sanoin. Et sanonut. Sanoin. Juho, älä vie mun puutaa. Ota toisen puut. Niin. Täältä vähän mainaamaan, täällä vähän tapaaraa. Huomasin hirveä taas tommonen. Suomi varmaan ikuuttaa toi. Tää on meidän toinen video, mutta Ne eka oli vähän semmonen ja tämmönen. Kaikki vaan kaivaa heti. Mikä russi? aloitetaan vähän pelaa. Alku vähän pelät, vähän nauratti. Ei voi mitään. Mä tuun tuomassa sun kanssa. Mä ei. Okei, Niko Antikko tulee mukaan. Sitten me ollaan kaksi ainoita kuvaa ihan Niinpä muuten. Mennään molemmat eri puolelle niinku. Jantsu boy. Mitä? Se on Niko. Mä joudun Hän jää katsomaan talopaikkaa. Joo, tommonen Sipiä Juho. Lex Lamberg sit mukaan. Mä en haluu Juhoa. Ok, Sipi, sä Ei, sitten Lambert. meet ton Tuomaksen ja Allun kanssa. No mä tuun sitten Nikon kaa. Okei, minä, Ja Juho. Tuomas ja Tipi. Niin, te pysytte niinku about yhdessä. Tuleeko Saatte siellä. Niko on tommonen nörtti terveinen. Nikosta pääst mutaatiin kanssa. No, hyvä, semmonen Juho. Tuleeko toi vihreä mönni? Sä et rakenna Spavniin taloa, Juho. Joka on rakentumassa mukaan. Se eka se tarvitsee aika usein. Ei, on tulossa jo ilta muuten. Niin, hei tulkaas. Niin, jäällä nyt. Sieniä. Se Täällä on paati nyt. pimeää. Se paati. Hei, tehdään me 300 yhteen tuloa. Ei tehdä yhteen. Ei nuo ironit on muu. Mennään pois tästä näin mennään. Olas laaja. Pimeetä. Se on varmaan soihtu. Kyys, nimmeks. Niin, ei siellä kyllä yhteistä, mut silleen aika lähellä kuitenkin. Sieniä. Sieniä. Nikko, ja sit vettu loukkuun. Voi täällä on vähän ruukkuja. Minä jään tänne jumiin. Fuck. Sitten kun mä voin laittaa terroriääniä vähän yhtään pienemmälle tästä. Yes. Yhtään vitun. Joo, vähän kun sillä on ruukkuja. Ruukku. Tässä laittaa eri näppäimistä. Ja arvo. Oi. Me tappaa se limeen. Mä kuolen sille. Ota nää irti. Tommo. Moi. No, tapaa se. Ei oo vielä ei. Tästä turpaa Juho. Menemme maalle täks. Ai mitä Tuomas? Menemme maalle täks. Kyllä mekki. Joo. Joku ihan suosiolla. Kuinka pitkä me tehdään tätä videosta? Mä tulin. Kyllä vähän puuta paskaa. Se on 30 minuuttia. Otan sinne päin. Katsotaan nyt. Mennään vielä vähän kauemmas. Joo. Täällä voidaan tehdä jotain loppua. Soittu. Joo, Arkku on mun. Ei oo sun kaikki. No ei täällä kyllä ollutkaan mitään. Ronni on kennoisia ja... Ei mitään erikoista. Tässä muuten tavallaan kyllä jättänyt 2 kuvaata. 2 kuvaakin alla. Ja niin siis vaikka Tumppi olisi kuvannut täällä, et sä olisit kuvannut siellä. Niinhän Tumppi kuvaakin On siellä. täällä. Ai jaa. No huomioon herran. Luetaan paikkaa. Laitetaan heti ilmeet vaikka omaa. Juho vetää vaan koppeja siitä. Niin muutenkin Tää on joku. Täällä on pimeetä. Mä jos en me nyt näe. oltais semmosia pro-tyyppejä ja me osattais tehdä nää jutut editoinnit, niin mä voisin Niko tai mä voisin lähettää niinku sen klipin, mikä mä oon kuvannut Nikolle, tai Niko lähettää sen klipin mulle ja mä pistän sen jonnekin niinku nurkkaan sen pienen ja se tulee tän Nikolle. Nikko, pistä palikka. Nyt on vielä harjoitellaan vähän. Silmää! Mä en päästä pois täältä. Linja. Ai jaa. Kyllä. Tässä polos. Nyt friisas. Ei friisas. Australian no punter. Kun tekee crafting, mä teen crafting. Kato. Tee vaikka obi tohon Joo. noin tänne mulle. Mä salaamaan ja... No niin, nyt ollaan turvassa kaikilta. Paitsi silmämunista. No niin.
Mulla ei muuten geeliä enää. Syökää kopperi. Tekisikö Iron miehen? Ui silmä. Joo, nyt lähtee. Jätä Kato, yrittää. katootte tää. Jesä nyt jo Iron miekä sais. Mä löysin tuota yhtä. Ei nää tarkkeilla. On tämmönen Mä tein tuon. Varmaan sulle tulee patlelu joku. Ei. Mä kuolen. Minällään ongelma, mulla ei soittu. Mä varmaan ollaan terroristikin käyttänyt sen numeronäppäimiä, kun mä Battlefieldissäkin aina käytän. Kaivetaan. Juho, sä oot meidän... Sinne tippu Juho, sä oot meidän soihtumies. Juho, nyt tähän valoa. Nyt tulokko mulle Tää valoa pitää kädessä. aika toi oli läppä. Kun Tomppi kävi silleen suoraan tunneli alaspäin ja sitten... Perään jo. Juho- Varo! Joo. Tompi! Mä käyn let's go teurastamaan. Nää. Ei mä saa kyllä. Jes. Voi mitenkään pönttöllä nyt. Oi! Älä tapaa! Oi! Älä tapaa! Sattuu! Tappa. Oh shit, Tuomas. Kuumat saa Australian Open. Hei. Kato, nyt pitää vähän. No vähän siihen, että... Nyt tulee lisää. Ei ne pääse. Mä laitan... Veidä se reitti siitä. Ai niinku veitti. Juho, missä meidän soihut? Ei niin paloa, Juho. Onks sä Tuomas päivä? Ei. Käy. Oi Iro. Nää nyt on. Näkeeköhän tässä mitään? On kauan. Siellä on Ota, mä hoidan. näitä Käy tuolla. Kato ääniä. Käy tuolla. Oh shit! Oi Tombus! Valoa. Ui mä kuulin. Wah! Mikä toi Siellähän on tuolla? kovat kaverit. Demoni. Eikä tosta. Hommo nukipössö. Kato, älä mene Jani, älä hakkaa. Oh yeah. Fuck. Vähän meni. Kuriikenen. Vähän tapoi itteni, kivasti vähän osui. Se on granaatti. Mä löysin vähän. Joo, tule joo. Odottakaa mua. Missä Mä en näe yhtään mitään. Ota Niko tässä. Tulo arru. Täällä on pimeetä. Kato silmää. Demode. Täällä on pimeetä. Kuka tää puhelua Täällä on muuten kyllä- houstais? Se Demonouter, joka tuolla on. On, hei mä näytin Demonouter. Mä saan bummerangin, kato joo. Mulla sulla joku puberti. Ei mä aina saisi oikein vasen. Tuomas, te saat muuten tästä arkusta, Okei. mikä on tossa yhdessä kohdassa. Ota, mä laitan valoa. Tää turhaako. Tompi. Kyllä mennään Juho, siihen. ei kun Tuomas, kaikki turha on tässä jo hyvää. Vielä tässä kohtaa peliä. Ei mitään. Tähti! Oh yeah. Kyllä Tompi tuu tänne. Älä mitä sä. Vähän näissä pudotuksissa näissä kummassakin reitissä. No arvaa. Tuuppa tänne toiselle puolelle. Holy shit. Vähän Tää vähän hienoa. 3 sain vaaraa. Ei me voitais tarvita varmaan tämmönen. Hämötään. Oh jee. Tarvii soihtua, täällä on pimeetää. Mennään oikein. Varoitet jää alle. Tänne joo. On tullut kokeilua. On mä heree. Nyt tulla. Tää jökkii. Mä en Oo, tykkää. Niko, tuu tänne toiselle puolelle. No minge. Oh yeah. Ei siekkoa. Ei. Meijäni hakkaa. Tää hakkuu liian hias. No ainakin tää. Nyt loppuu siitä. Yeah. Tän kohta muuten maan pinnalla, kun se alkaa olla kohta varmaan päivä. Ei tuo arkoo mua.
Mä lähden jo menee. Mä lähden menee. Nyt musta on musiikki. Mitäs siellä on? Nää järvi. 10 silveriä. Noita heittotähtiä. Aika iso järvi. Pari. Tää kopperia. Louki. Varmaan vähän mä saan kyllä ilmassa Terveet aikaa. Mä voin hakkaa nyt. Let's go back. Juu, tai. Kannattais tunnustaa Allun tunnin. Miten mä vähän kiipeilin tunnus. Se kaivu. Täällä on jotain, mutta täällä on vähän pimeää. Allulla on aukasta mitään täällä. Tuolla on taktisia, hypätään samaan. Vähän niinku happiloppu. 3, Peräre. 2, 1. Nyt. Vittu. Voi. Mitä? Ei toimi. Miten pystyy Kryskalle Tuut hearteen? sä nyt sieltä. Eli hammerilla. Mä kuolen, Kyllä nyt sattuu kivasti. Oh yeah. Niin jälleen. Tuut tää. Ei. Helpompi. Tulkaa tekin pinnalle nyt. Mennään kattoo, eikö nyt käyn kattoo Eikö menee tää tämmöstä talopaikkaa. Tuette teitä naatiru. Ei tarviikaan vielä. Vii. Hypätään samaan aikaan taas. 3, 2, 1. Nyt. Mitä? Tän teet. Voi vittu mä juuri. Juho, kato tätä. Krista. Hirveet. Varmaan tuolla on tommonen Turva olisi joku. Nyt löi. No, sillä oli kun missä Juho Niko ui, siellä pohjassa oli. Ei kannata päästä. Miten me päästään muuten ylös takaa? Todennäköisesti ei tarvii vielä, ei täällä oo vielä päivä. Kavitellaan sieltä. Ätä alaspäin. No niin, nyt meistä kaikki on kuullut kerran meistä 3. Miksi te ootte korruptioon? Mä oon kuullut kaikkien puolesta. Ei me olla edes korruptioon. Ei kun hetkinen, onko tässä vieressä korruptio? Oo. Sehän on kivaa. Onks se mukaan? No joo, no ei nyt tonne ainakaan tee. Hei, tulkaa, mennään vähän tänne. Mennään se ohi. Oh shit. Ai ohi. Jotenkin tuntuu, että ette te tää kauhean hyvin ainakaan päästä. Ei ne kyllä. Kokeillaan yhden kerran. No joo, kerran kokeillaan päästään. Tää John Drake on tahti. Mä juoksen täältä. Tuu Tuomas. No näinhän sitä tehdään. Joo, Ei. Joo, mennään. aamuisen aika. Amee tystyä. Miksei tästä oo TPtä? Ne pitää nauttaa Juho meidän skyblockia. Let's go boys. Eikö Juho? Let's go boys. Otetaan tuo zombi tulee tänne. Siitä voi tulla Ai hauska. Melkein kuolin taas omaan naattiin. Tulkaa. No en mä Jotenkin tuntuu, että siitä meidän skyblockista voi tulla lievää pärisemistä. Mä en edes päässyt korruptionille asti. Mullahan menee hyvin. Vittu. Ollella menee näköjään vielä paremmin. En... Juokset Tuomas! Interi. Ok, nyt me ollaan vähän lirissä.